kertoisen, must tulee piirimyyjä. Saan autoedun ja NMT, kun on piirimyyjä. Piirimyyjä, mä aina ryynään ja mun salamikisä ostaa saa. Naiselle mä kerroin sen, mä oon piirimyyjä. Appelikin on onnellinen, kun on piirimyyjä. Piirimyyjä, mä aina ryynään ja mun salamikisä ostaa saa. Kyllä sikamainen tökkiminen siellä tuntuu olevan. Podium paikalla mies on siinä taistelee ja sikamaisesti tullaan siellä. Haluan nähdä sen videoklipin. Mä oon katkerannut mun autoa ajoissa. Mä oisin voittanut. Jakaa sivullekin jossain. Ja siis parastahan, tässä sä et ole Tampereen katukuvassa ainoa varmasti ton näköinen. Mä tää etutukka. Etska on päivän sana. Tossa se oli. Nyt taas on myyntisalkku tässä oli. Katos nyt mitä sä myyt oikeesti. Se on oikeastaan ihan sama myysää mitään, tai ei sä myysää. Sulla on luettava. Tää nyt on kuitenkin, tällä voi helpottaa oloa, jos ei mitään aina pahalle. Suotavaa, jos sä myisit nää sulta pieneksi jääneet autot. Sit sulla on totta kai matkalaskin täällä, jos tulee vaikeampia kauppoja. Sitten sulla on täällä lisää geeliä. Tämähän on niinku rattohan voi vilahtaa tästä kasvasta. Ei, mutta tässä on juhlallisu, et kato. Mutta ainakin jos maaliitullessa se oli kyllä paljon. Sitten kakkosena Jari. Koska ylläri voi ylläri. Eli kierroksella vittu. Yltimies veti. Ylivoimainen ykkönen. No vittu on voittajan näköinenkin. Älkää menkö lähelle, antakaa sen toimia vaan rauhassa. Hyvä, se lähtee vauhtiin. Näin. Ja rapuille perään. Tuliko kauppa? Joo. Hyvä. Kauppa keskittyy päässä. Välillä. Se oikein asiakaspuolella. Niin. Isket noihin lapsiin. No, autotallin avain on siinä, missä on se pieni peili, siinä eteisessä. Siinä on ne luukut, tai ne laatikot. Se käsi pitää siinä sitä ihan. Eihän tässä satu vaikka mä lyön tästäkin, niin eihän sekään voi. Niin. Ja jos ei se satu kun nurmi lyö, niin mikään ei satu. Jari siinä joo. Kaikki muut. Jaakko, arvostan sen. Ville ja Teemu ja Höylä ja Sebbe. Sieltä Miska myllertää. Se on Miska siinä. No Miska se Mikko. Katsotaan kuka löytää perille. Tuskin kukaan. Mut katsotaan. Hyvä. Mitä pelejä onko peni tänne? Joo.
Pelkkää lihasta, jumalauta! Mä lähetän mennä sitä kato, joo! Kyllä, ota mä zoomaan vähän, että mä näen sen. Mä näen sen sekaan. Kuljen ja laulu soi. Ja. Osassa en muutella voi. Ja. Joo, eiköhän se riitä tältä enää.